kotiautomaation homma eskaloitui. No, jotka minut tuntee, niin ei ollut yllätys. Joo, eli siis mä nyt päädyin semmoiseen tilanteeseen, että mä haluan saada Home Assistantin pyöri omalle serverille pois virtuaaliboxista. Ja siinä on muutamia etuja sitten, miksi näin. Ja sitten me tilasin uudet rautaosat siihen. Ja kotelo. Ja kotelo oli työmaa saada, koska jostakin Amazonin verkkokaupasta tilasin. Kun halusin saada 4U-kotelon, joka olisi maksimissaan 300 milliä syvä. Eli mikro-ATX-emu pitäisi mahtua siihen. Ja nyt mulla aukaisen tuo paketin ja kohta joko kirotaan tai ollaan tyytyväisiä. Teikä siinä, laitan porukan paketti auki. Paketista löytyy tällaista. Mitähän ihmettä mulla on tilaa. Tai minä olen tilannut. Ehkä. Vahvipaketti on ainakin 2 kappaleen. Ehkä tämä jollekin tietokonejutulle näyttää. Mitähän tältä löytyy? Kylläkään nyt tiedetään, että kotelo löytyy, mutta minkälainen. Käytännössä valokuvien perusteella on tilattu. Koska valokuvat ja spekset. Joo. Se vähän näyttää ihan serverikotelolta. On-off-nappi, resetti, pari uspia. Muuta ei oikeastaan pitänyt. Täällä on muutama ruuvi. No, ei se olisi mitään yksi tai neljänsiä ruuveja tästä runauksesta. Se oli vaan tommonen lukko tuossa. Mutta heti huomaan, että meillä on yksi ongelma täällä. Täällä on vaurio. Täältä on nurkkalejässä. Tämä ei mene räkkiin. No, tuon kanssa varmaan voidaan elää, että ei tätä kyllä aleta mihinkään maailman merille lähettää paluupostissakaan, niin tämähän on oikastava. Mutta saapa nähdä millä. Otin tuosta kansilevyn pois, eli tänne kuuluu 2 puhalinta. Olisiko tuo 100 mm, ei 80 mm vakiona. Niin se kyllä minun käyttöön, niin kuin tämä riittää tämän kotelon tuuletuksen. Tähän tulee, katsotaanpa ne sitten vaikka hetken päästä ne osat, mitä tähän tulee. Ja mikro-ATX-emon mukaan pitäisi olla nämä nastat, mutta kun minua vähän epäilyttää tässä kaikki, niin nämä pitää tarkasti sitten katsoa, ettei varmasti vastaa emmoon väärin paikkoihin nastat. Sitten täällä takana, mä en tiedä, että mitä varten, no täällä on 2 80-sen, vai mitähän nämä olis, 50-sen, 80-sen puhaltimen paikka. Täällä olisi sitten nuo, saapii lisää kortit, eli kun me menin sen sääasemaan siirtää tänne, niin tavoitteena oli laittaa myös salamatutka tänne. Niin tänne pitäisi ehkä kortti sopia sitten. Sitten ihan normaali kokoisella PSU:lla. Eli Power Supply Unit, eli virtalähteenä tietenkin puhutaan, niin sopii tänne. Niin voidaan käyttää ihan normaalia virtalähettä. Sitten täällä on ihan CD-asemat jopa. Eli tämä on niin varmaan aika vanhaa kotelomallia, koska eihän niitä juurikaan käytetä. Tai sitten hotswap-levyille paikat. Eli emoksi valitsin tämmöisen kuin B550 M Pro 4. Ja miksi tämmönen? No, en mä oikeastaan osaa sanoa, mutta onko sen, että koska halusin kuitenkin kohtuu potkivan vehkeen, mutta mahdollisimman pienellä rahalla, niin päädyin ottaa sitten AMD
AM4 kannalla, AM5 olisi tietenkin nykyistä uutta kantaa, mutta ajattelin näin, että tässä käytössä niin sillä ei ole oikeastaan merkitystä. Tietenkin ainahan se uusi on parempi, mutta eipä sitä oikeastaan sen enemmän. Ja koko lohkana tosiaan mikro ATX-emo. Eli ideana on vaan se, että kun noita riittävän lyhkäisiä koteloita kun ei oikein ollut tarjolla, niin päädyin sitten siihen, että otetaan mikro ATX:ää, niin se sopii sitten tänne tähän emmoon näin. Miksi en ottanut pussista pois, niin sen takia, että se kohta laitetaan sitten rossu ja muistit ja muut paikalleen. Niin laitan ne paikalleen, niin kuin me pistää sen tuonne koteloon paikalle. Sitten muisteeksi otin tämmösiä 32 kikkaa. Pitäisi serverikäytössä, niin tähän tämmösen pikkusen kotikäyttöön, niin olla varsin riittävää. Ja mulla on ajatuksena päivittänyt tuo minun pöytäkone, niin sieltä tulee jäämään sitten toiset 32 kikkaa siinä vaiheessa käyttämättömäksi, niin tähän saadaan sitten 64 kikkaa, joka on sitten niin kuin todella paljon tämmöiseen käyttöön. Näitten asennuksesta. No, minä en ole sitten mikään tietokonetta ja ammattiasentajaa. Ja montakin asiaa varmaan teen väärin, mutta sanotaan nyt näin, että on menetä koneita kasannut kuitenkin elämäni aikana tommonen. Mitähän mä uskaltaisin valeilla. Kymmeniä. Joo. Mutta ennen kuin jatketaan tästä eteenpäin, niin nyt mun pitää emon manuskasta katsoa, että mitkä näistä on ykkösslotin muistipaikat. Eli prosessoriksi tuli Ryzenin 7 5700G 8 ytimillä 16 threadillä ja A2P2 lukee täällä. Eli sen mukaan laitetaan. Täällähän pitäisi lukea, että A2P2, eli tuolla lukee A2B2, eli silloin tulisi tuohon kiinni. Nyt meillä on vähän huono asennus tässä, mutta ja antistaattisuutta, juu. Pitäis kattoa, mutta noin, niin paikalleen, otetaan tuolta kaveri. Siinä meillä olisi muistit nyt paikalla. Paha vilaatikkoasennus. Äläkää tehkö näin miten mä. Eipä sinä muista. Nyt olisi muistit paikallaan. Sitten pitäisi alkaa kattelemaan rossu paikalla. Tai sitten M.2. Jompikumpi. Voitaisiin ottaa vaikka tuo M.2. Eli valittiin NVMe M.2 Samsungin 980. Ja varsin riittävä tähän käyttöön. Teranen levy. Täältä löytyy siis tämä muistikortiasennus. Tämähän kaikki varmaan tiesikin. Siinä meillä on 3.2. Tämä asennushan menee sillä lailla, että
ei saa väkisin vääntää. Pukataan tälleen pystysä tänne paikalle. Niin kuin tämmössä niin kuin kohtuu pystyä asennossa. Niin, se menee tuonne, lipsahtaa noin. Tähän tulee sitten kansi päälle. Tietokone on, että näitä ei väännetä sitä niin kuin, niin kuin mieleen raivolakiin. No niin, muistit. Kova levy olisi paikallaan. Ja eipä tästä oikeastaan muuta puutu kuin prosessorista ennen. Ja taas tullaan semmoiseen alueeseen, mitä en ole ennen tehnyt. Niin. Koska jos tilloittaa näitä osia, esimerkiksi semmoinen asia pitää tietää, että täällä paketissa pitäisi jossakin lukea, että boxed, AMD Bright Thermal Solution. Eli boxed ihan tarkoittaa sitä, että sulla tulee tämmöinen paketti, missä on prosessori. Tässä näin. Ja sitten sulla tässä paketin mukana on tämmönen toinen paketti, missä sulla tulee sitten jäähytin mukaan. Ja tämähän on hyvin yleistä, että tänne pannaan sitten aina niinkö normaali, että vakio jäähytin, se isompaa jäähytin, ja silloinhan sitä boxed-versiota ei kannata tilata, mutta minun mielestä tässä minun käytössä, niin mulla ei ole mitään syytä olettaa, että tämä kävisi koskaan niin kovilla tehoilla ja niin tiukossa tilanteessa, että tämä tarvitsisi yhtään tehokkaampaa jäähyä. Tämä tulee riittää minun käytössä niin 99% varmuudella. Prosessoriasennuksesta. Tässä on oikeastaan vain yksi juttu. Ja se yksi juttu on tuo nurkka tuolla. Tuo kultainen kolmi. Ja sama kultainen kolmio, niin pitää löytyä täältä. Mutta täällä ei ole kultaista kolmiota, mutta täällä on kolmio. Eli tuo prosessorin malli on tolle, että jos katsot näitä nurkkapinnejä, niin ne on, noissa on kaikissa kolme, paitsi tuolla ei ole. Ja sitten jos katsotaan prosessorin pinnejä täällä, niin täällä on sama homma. Eli siitä tietää, että miten päin tämän tänne laitetaan paikalle. Ja tämä on ehkä se osa, mikä on helpointa kämmätä, laittaa väärin tai muuta vastaavaa. Ja ei tässä nyt tällä lailla mitään ihmeitä. Tuolta näkee se, että siellä se puuttuu se yksi pinni. Kahva pystyy. Ja pannaan tuohon hollille, ja kun se sattuu se oikea kohta siihen, niin se lupsahtaa alas noin. Ja nyt täältä pitää vaan katsoa, että kaikki reunat on tasaisesti. Ja sitten pannaan tuosta kiinni. Prosessoriasennus oli siinä. Eihän ollut monimutkainen juttu. No ei se ole. Sitten meillä olisi tämmönen jäähyttimen asennus edessä. Ja suorastaan mulla ei ole mitään käsitystä, että miten tämä kannattaisi laittaa. Täällä on omat piitahanat, mitkä tulee paketin mukana. Ja tässä nyt on kaksi vaihtoehtoa. Joko käytät tätä, luotat siihen, että se on hyvä. Tai sitten pyyhit nuo pois ja laitat itse omat thermal pastit sinne. Ja mä oon tähän asti aina pyyhkinyt pois ja pannut omat thermal pastit, mutta nyt tällä kertaa. Niin, laitetaan tällä omalla tahanalla. Sitten tuosta voi kokeilla niin täällä, niin kuin näet, sormen päähän jää. Että ei kosketa enempää, ettei pyyhitä sitä pois. Mutta mun pitää katsoa vähän ohjetta taas, että miten tämä on tämä tarkoitettu tähän kiinni laitettavaksi tämä
Tämä. Ja näissä pakkalemaa kaikissa omat kiinnitystapansa näissä jäähyttimissä. Koska meillä on tuon mallin tuo. Tuossa olisi tuommoinen, joka painetaan suoraan kiinni. Täällä on tämmönen, missä on nuo samannäköinen kuin mikä meillä on. Otetaan nuo ruuvit pois. Eli näissä kannatti aina katsoa nämä asennusohjeet. Ja tämä vaan tulee suoraan. Mä oon helppoja nykyään laittaa. Täällä on kaikki on sille, että näitä et voi väärin laittaa. Eli tuolla lukee CPU-fan ja tämä on CPU, niin se tulee vaan tuohon. Ja näin. Se on siitä. Ei ole vaikeeta. Kuka tahansa olisi saanut saada tietokone. Ja nyt jos olisi näytöohjaa, niin näytöohjaimen paikka olisi tässä. Mutta me otin semmoisen prosessori-emo-levy-yhdistelmä, että me saamme täältä, koska mä en nyt serverikäytössä tule tarvitteeko hetken aikaa, että me saan Proxmoxia sen, että sen aika on sitten tuo HDMI ja DVI-liittimet tossa. Ja verkkojohto on tossa. No, me meinaan tähän laittaa 10-gigaisen kortin jossakin vaiheessa, mutta en vielä tässä vaiheessa. Ja sittenpä tässä ei olisi oikeastaan muuta kuin heittää emoa koteloon. 1, 2, 3. Tuolla on 3. Tuolla on 2. Ja sitten jos mietitään, niin kuin aina on puhetta näistä antistaattisuudesta ja muista, niin yksi tapahan on se, että kun kosketta näihin levyihin, niin maadutatta ittenne tähän koteloon. Eli käytännössä niin kuin mulla on nyt ranteet on tällä kotelossa ja käet tässä IT-emo-levyssä. Niin nyt mä oon maadutettuna tässä. Niin pannaanpa tämä tänne nyt paikalleen sitten. Ja näissähän saa olla vähän varovainen, kun on teräviä nurkkia ja reunoja ja sitten pitäisi saada tuo laitettua tänne tämä, mistä tulee nämä läpiviennit näille johoille ja liittimille tuonne. Eli täällä nyt näkyy nämä ruuvin kannat jollakin lailla. Ja täällä. Ja tämä tulee tänne holdiin. Ja sitä pitää vähän samalla painaa tänne päin, että saa pinua ruuvin kannat tuonne kohdalle. Mutta ei mitään, ruuvataanpa kassaan. No, sepä olisi ruuvattuna sinne. Ja, täällä on vähän erikoisen näköiset nämä irtajohto. Hässäkö. Tämä nyt on tarkoitettu tätä suoraan PS-suulta tuo, mutta mehän ei nyt PS-suulta sitä oteta, vaan otetaan se täältä ihan täältä emo-levystä. Sitten katsotaan täältä vaan, että missä meillä on. Eli täällä. Se ei siis fani. Kakkonen, onko tuossa? Noin. Tämähän nyt on kohtuu helppo. Tässä on USB. Tämä liitin. Katsotaanpa missä täällä on vastakappale sille. Näin ikkää. Sitten meillä olisi täällä nämä virtanapit. Reset. Power switch, reset switch, LED ja HDD-LED.
Ja Myyheikin pelastus. Niin katsotaanpa, missä tämä on. System Panel Headers 9 pinnin. Tuolla on audio, USB. Eli täällä nurkassa, täällä, miten näkyy kamerassa, täällä nurkassa. Ja näihin sitten pro-tipsi, kohta näette. Eli. Täältä kun aletaan kattelemaan, niin peilet plussa, peilet miinus. Eli powerlet plussa ja powerlet miinus. Eli powerlet plussa ja miinus on nyt paikallaan. Mua vähän eessä tuossa, siirtäpä ne tuonne. Sitten HDD-led plussa ja miinus. HDD-led plussa ja miinus. Noin. Ja sitten katsotaan power button ja GND. Eli power button. Mutta itse asiassa laitetaanpa tämä resetti ja GND. Power ledit. Power switchi. Sitten tämä nämä oikeat resettinapit ja nappi paikallaan. HDD-ledi. Kyllä ne nyt olisi näyttäisi, että ne on siellä kaikki niin kuin kuuluu olla. Virtalähekki on paikallaan. Noin. Emolla on nyt virtajohto. Te apuvirran. Joo. Ja loppusilauksena sitten, niin katsotaanpa miten nämä johot saadaan tämmöinen nätisti. Tämä nyt on aina tämmöinen modulaarivirta lähteessähän se olisi kivempaa, kun ei tarvitse laittaa koneen johot, mitkä tarvitsee. Laitetaan vähän kiinni, niin se ei täältä makkaa sitten komponenttien päällä nuo johot. Ja olisi siinä ehkä semmonenkin etu voisi olla, että se ei tulisi mitään resonanssia ja värinöitä sitten näihin, kun ne on vähän laitettu kiinni. Näin, tämmönen köynnys. Se nyt on vähän kaksipiippunen juttu, että onko se sitten parempihan se olisi tosiaan kuin semmonen modulaari. Onko se modulaari? On kuitenkin semmonen
irta lähde, jos olisi tota. Mutta näytetäänpä nyt teille vähän tämä vielä, että millä se näyttää tuo asennus tuolta sisältä. Eli tuonne tuli tuo virtalähe, johon pokkasin tonne, sinun emuleveprossu. Tuonne tuli sitten nuo katkaisijan johot, tuossa on puhaltimien johot, tuolla on lähtöliitänät. Eipä siinä ole kuin kansi päälle ja laitetaan kokkeleen samoin Proxmoxi sisään. Muistin, että pörisinkö mä tuosta prosessorin valinnasta, mutta sen takia mä otin tommosen prosessorin, että tota. Ja emo on, että ne tukkee niin näytöohjainta, ettei tarvitse aseta erillistä näytöohjainta tähän asennukseen ajaksi. Ja sitä kun ei koskaan tiedä, että ne tarpeet ja muut saattaa muuttua, niin onko tämä kone ikuisesti sitten tota tässä käytössä. No sitä salamatutkaa mä tähän haaveilin, mutta nyt kävi niin, että enpä hoksanut tuota tässä tarkistaa, että tuo ei käy tuo kortti enää tähän. Mutta siinä olisi koneilla jäässä. Ei se ole kuin virtoihin ja kattelen Proxmoxia asennusta.